Hello ja hyvää iltaa Suomusjärviltä. Omenojärven luonnonsuojelualueen laitamilta niin löysin itteni. Saavuin aika hyvissä ajoin jo Suomusjärvelle. Eikä paljon satanutkaan, niin ajattelin vähän kartasta katteli retkipaika-appi, että mistäköhän sitä löytäisi hyvän paikan. Tää oli muutaman kilometrin päässä, niin ajattelin tulla tänne. Toi ranta oli niin vaikea kulkunen ja sieltä ei oikein riipparille paikkaa löytynyt, oli niin tiheesti puuta. Tulin tähän koivikkoon rinteeseen sitten. Leirini ripustamaan. Olipas siinä taas mukava iltapäivä. Kuuden pintaan Karkkilasta lähiä. Mitäköhän mä tässä toisin ollut näissä maisemissa tossa 10, 9 korvilla, joo. 60 kilometriä tuli kauneinta maaseutua nähtyä. Pusulan kautta tänne kurvaili. Kyllä tää on mäkistä seutuu. Ei paljon tasaista pätkää oo, että se on ylämäkeä tai alamäkeä koko reitti, mutta hienoja maisemia. Ja säätiedotuksesta poiketen, niin ei se paljon sit satanutkaan, mutta muutaman kerran joutu sadekamat heittää niskaansa, ettei ihan hyttämäräksi itteensä saanut. Mut hei, ei muuta kuin hyppäähän jälleen Tarakalle seuraamaan, Greilin Tarakalle seuraamaan, miltä matkanteko sillä nyt maittaa. Joten hyvää yötä, jatketaan huomenna teitten päältä. Se on moro. Morjesta ja hyvää huomenta täältä Suomusjärveltä. Sieltä märästä koivikosta sain itteni kammettua pihalle ja kuuteen asti nukui ihan hyvin. Nohan tuo ensimmäinen retkiyö aina semmonen vähän levoton, mutta olosuhteisiin nähden niin nukui ihan hyvin. Siitä oli kiva alkaa vetää kosteita vaatetta sitten päälle. Joo, mutta nyt taas tien päällä. Tähän oli semmonen 4 kilometriä sieltä majapaikasta. Ja tosta viereisestä saleista kävi vähän aamupalaa hakee mustikkasoppaa, banaania ja tein vähän tonnikalaleipää niitten kaveriksi, niin eiköhän se niillä lähde taas päivä käyntiin. Ja samalla sitten tota Lauria oottelen saapuvaksi. Sen pitäisi 10 korvilla tähän saapua, niin ei tässä ole 1,5 tuntia siihen. Odotellaan sitä aamupalan merkeissä. Sitten jatkuu matka kohti Kiskoa ja Fiskat. Katsotaan, miten persaus kestää. Jatketaan tien päältä. Se on moro. No hello. Yes. Hello. No niin, pääsithän sä perille. Kyllä. No, yes. Terve. Terve. Mitä kuuluu? Miten meni? Hyvä kuuluu ja hyvin meni ja ilmakin on ihan suhteellisen mukava, ei tule vettä ainakaan paljon. Mä oon vähän jo täällä palellut, piti laittaa pitkähiasta päälle täällä odotellessa, niin lähdetään tien päälle saman tien. Yes. Mä sain pari vinkkiä, että jos meillä aika riittää, niin käydään kattoo, että sillä olisi jotain raunioa ja koskentumikään. Hyvältä kuulostaa. Ei ole nimittäin tuttuja. Jos sattuu hyvin siihen reitin varrelle, niin käydään vilkaseen ja ottelee vähän fotoa. Ei käy siinä kummempia. Höpötellään pyöristä jossain tauon kohdilla sitten vähän enemmän, niin lähdetään tien päälle. Yes. Hyvä.
Porista pöytä. Porista. Saavuttiin just Haapaniemen linnan raunioille. Päästiin melkein päälle asti ajamaan meidän hienoilla greileillämme. Mutta hei Lauri, kerroppas vähän, milläs pyörillä me ollaan liikkeellä. Eli meillä on nyt tässä meidän alumiininen greili. Ja sulla ajossa, yes. Siinä on myöskin noin meidän Topiikin laukkusarja, mikä on siihen istuu niin kuin nenäpäähän. Ja sit on tää. Tässä on tää hiilikuituversio. Ehkä oleellisin juttu on se, että siinä on tosiaan hiilikuitunen runko, joka vaimentaa mukavasti tärinöitä. Ja sitten tää meidän hoverbaari tässä, mikä sen lisäksi, että se myös toimii sen pienenä joustona siinä, niin tarjoaa pikkasen lisää noita otevaihtoehtoja. Se on kyllä hienon näköinen ja varmaan toimiva, että se ei tärisytä käsille niin pahasti sit, kun tuolla rytyttää menemään. Mutta kyllähän näillä on päästy. Joo, aika kevyesti. Lepposasti on tultu 40 kilometriä tuosta. Joo. Itekin Suomusjärveltä. Melkein, joo, itekin melkein vähän hämmästyy, että kuinka kevyesti se meni. Joo. Ja niin tosissaan vielä noiden laukkujen kanssa, niin sen verran vähän mahtuu nyt tavaraa mukaan, kun mulla kaistaa tarakkaa, niin tämä on tosi hyvä ajettava tällä tavaramäärällä, että se ei niinku juuri tunnu tossa miltään. Aika mukavaan saumaan tuli tää tauko tähän linnanraunioon. Vaikka just kahvilta tultiin. Niin, mut kahvitauko on enää sitten erikseen, mitä ei lasketa. Hei, pyöräilystä. Mitä pyöräily sulle merkkaa? No se on, paitsi että se on ollut sellainen asia, mikä on aina ollut elämässä mukana aika tärkeänä, ehkä sanoisin, että se on niinku liikkumismuoto ja sitten treenausmuoto ja ihan niinku hauskanpidon muoto myöskin. Joo. Eli siinä on niinku vähän vakavampaa ja sitten myöskin sellaista niinku hauskempaa elementtiä ja sitten myös se, että mä pyöräilen joka paikkaan. Meillä ei ole autotaloudessa se on myöskin ihan niin työkalu siinä mielessä pyörä. Elikkä ympärivuotista konkelointia. Kyllä. Havaittavissa. Kyllä. Oikein. Niin myös itse. Kuinka monta fillaria sulta löytyy? Tällä hetkellä mä oon niin siinä hämmentävässä tilanteessa, että mulla on ainoastaan 3 pyörää. Ja säilytysteknisistä syistä niin se pysyy siinä niin pitkään, kunnes keksitään säilytysratkaisu. Eli luultavasti taloyhtiön autotalli olisi siihen käyttöön seuraavaksi. Monella se rajoittuu säilytysteknillisiin ongelmiin itsellä myös, ettei enempää mahdu. Muuten tarvitsisi pyörätallin, autotallin viereen. Joo, ja mitä itsellä on, että kiinnostus pyörien hankkimiseen olisi kova, mutta sitten realiteetit on aina se, että on hyvä pitää jossain turvassa. Mulle itselle niin kuin pyöräily ja luonto on jotenkin niin kuin hyvinkin yhteen nivoutunut. Niin joo. Miten niin kuin tämä luontoelementti, nämä metsät ja polut, niin merkitsee tämän pyöräilyn ohessa sinulle? Ehdottomasti siis se, että semmoinen, nauriskelin tuossa hyvän kaverin kanssa sitä, kun kaiveltiin metsässä ja laitettiin vähän uutta reittiä sinne, niin mietittiin, että kyllä tässä niin kuin aika menee tässä kaivellessa ja metsässä ollessa aika hyviä. Niin kuin ihan pelkästään, että ei se aina ole se pyöräily edes. Joo. Ja se, että siinä pyöräilyn ohella, niin se luonnossa oleminen on tosi tärkeää. Joo. Kello raksuttaa yhtä, että meillä on ruhtinaallisesti leppoista aikaa ja matkaa. Tämä on optimaalinen kohti tilanne. Kohti Fiskarsia. Mutta on ollut kyllä aika upeita nämä tiet ja polut, tai nämä hiekkatiet. Joo, ja aika hienoa lasketella menemään. Tämä Salonseuturannikkoreitti on sellainen, että mitä tekin on perehtynyt siihen vasta viime vuoden puolella paremmin ja todennut, että täällä on kyllä on kyllä tarjottavaa paljon. Kyllä. Että ja kun pitää tulla tiellä niin kuin silmät auki, niin sitten sä niin kuin löydät hienoja paikkoja. Niin kuin padolla, mikä koski se oli, se ränsistynyt talo ja sitten se vanha koski, missä käytiin. Joo. Ihan siinä tien vieressä, ei mitään kylttiä, mutta niin kuin, vähän kun pitää silmät auki, niin löytyy upeita juttuja, mitkä ei niin kuin varsinaisesti ole mitään nähtävyyksiä, mutta itselleni on kaikki niin kuin tommoset. Kun malttaa pysähtyä, varata aikaa hiukan enemmän siihen reissuun ja ehkä myöskin se, että pitää nimenomaan silmät auki. Joo, kyllä. Lyhkäisiä henkeä salpaavia pätkiä. Mutta eiköhän me hypätä taas fillareitten päälle ja jatkoa. Matka jatkuu.
Iskarsis. Sehän tuli aika suhtiakkaasti. Kuispirusti me ajettiin, 70. Aika lähellä ainakin, jos ei ihan. Ja nyt virvokkeita hakemaan. Välipalan paikka. Lauri, mukavasta seurasta, mukavasta päivästä. Se oli lauriista. Tänään poljettiin gravelilla 70 ja käytiin jälkirullaksi maistelemassa vähän, miltä sähkömeininki tuntui. Oli aika upeat polut, aika hieno kokemus. Mäkin ensimmäistä kertaa olin kunnolla niin sähkömaastopyörän seurassa. Niin. Joo, ja täällä on kyllä on hyvä mahdollisuus kokeilla. Joo. On kyllä semmoista sopivaa reittiä. Joo. Niin, Fiskarissa, täältähän saa siis Fiskars Centeristä lainattuun. Kyllä, joo. Sähköpyörän saa itselleen niin vähän tuota edullisemmin. Mä vietin ensimmäisenä valosta, että saa se kokeilla. Sitten saatiin vielä hyvät tarkot, käytyy kuparipajassa syömässä, niin nyt mä jatkan vielä matkaani Mustioon. Jätään sut omille teille. Niin mulla on vielä siitä parikymppiä tässä kammattavana tälle päivälle. Sitten alkaa olla päivä kulutessa. Joo, se on. Yes. Kiitos. Tätä palataan. No, se on mun. Jäi taakse. Lauri lähti kohti Turkusta ja minäpä vielä hyppäsin fillarin satulaan ja lähdin kohti Mustioa. Mustion linnaa katsomaan. Fiskarsista sinne Mustion huudeille on semmonen 17 kilometriä. Mikäs se näissä maalaismaisemissa on pistellä menemään. Jälkiruoksi 17 kilsaa tälle päivälle. Yes. Jatketaanhan Mustion tienoilta sitten. Tarinointia vielä. Ettepäin. Hienon paikan löysin Mustiosta. Pääsenpä vielä iltauinillekin, mikä on ihan luksusta.
Ja riippumaton sain tonne pöheikköön ripustettua ja ihan tähän veden äärelle. Huhhuh. Se oli kesä ensimmäinen satanen. Mielenkiintoinen semmonen. Laurin kanssa poljettiinkin sitten aika uskomaton päivä. Niin hienoja maisemia, niin hienoja teitä taas. Ei mitään rotia. Kyllä kelpas siellä kreiliä kyykyttää. Kiskon kautta Fiskarsiin. Ja Fiskarsissa sitten käytiin vähän testailemaan sähkökonkeleita. Sähkömaastopyöriä. Hurjia vekottimia. On ihan eri laji sähkömaastopyöräily kuin tavallinen. Että kyllä niin kuin ajaa asiansa noi vekottimet kyllä tuommoisilla vaikeilla poluilla. Vauhtia riittää ja vaarallisia tilanteita. Sähköpyöristä on montaa eri mieltä jengi, mutta mä oon sitä mieltä, että kunhan pyöräilee, niin se on parasta. Kunhan liikkuu ja tekee jotain, on se kumminkin parempi kuin autolla ajaminen. Joo, ja sitten vielä polkasin jälkiruuaksi tänne Mustioon. Homeaamuna pitää olla 10:00 Lohjalla, niin ajattelin tulla vähän lähemmäksi. Kauas tästä Lohjalle vielä matkaa. Tsekataas. Näyttäisi olevan 21 kilsaa. Sehän on ihan mukava pikkuinen aamuleikki. Mutta minä lähden uimaan nyt. Saa pestyä 2 päivän moskat pois kainaloista. Ja sitten vaan riippumaton uumeni ottamaan huomista päivää. Se on hyvä yöntä. No niin, se on hyvää huomenta. Vähän prameempien tolppien keskeltä. Niin, se alkaisi tämäkin reissu olemaan sitten plakkarissa. Yhteenvetona varmaan tästä reissusta, että hienoja teitä, hienoja paikkoja on heti kun kotipihasta lähtee. Niin kuin on monta kertaa aikaisemminkin tullut todettu. Ja kreili Jupiikin laukkuineen toimi ihan pirun hyvin. Tuli vähän kaihoisat muistot Hanko-Nuorgam reissusta mieleen kyllä, kun tuolla pisteli yksikseen menemään. Tässä ollutkin puolet vähemmän tavaraa kuin sillä reissulla. Ihan näppäriä laukkuja. Ja ihan hyvin niihin saa tavaraa mukaan. Ja varmasti niin kuin ihan tuommoiselle yhden-kahden yön reissulle niin kuin kaiken tarvittavan. Itellä tuota kuvauskapasiteettia on sen verran, että se vei tosta jonkun verran tilaa. Kippurasarvi vie sen verran tilaa, että tämä mahtuu tuohon väliin, toi laukku. Niin sinne ei hirveitä mene. Tosissaan sieltä Fiskars Trail Centeristä saa lainata, vuokrata noita fillareita. Siellä on Canyonin dudeja, vaikka sitten noita, mitä mekin käytiin, noita sähkömaastureita testaa, spektraaleja. Ei muuta kuin sinne testailee ennen ostopäätöstä. Tai ihan muuten vaan, Fiskarsissa on hyvät yöpymismahdollisuudet ja ravintoloa, jos minkäkin näköistä. Vaikka tehdä tämmönen retki, että polkasette sinne jostain ja päivä pyöräillessä siellä upeilla poluilla ja sitten nauttia paikallisia tuotteita, niin siinä saa hyvin viikonlopun kulahtamaan. Kylläpähän ne siinä on, kuulkaas, tämän reissuhöpinät sitten. Kello on 8 ja mulla on vielä parikymmentä kilometriä poljettavana Lohjalle. Uskoakseni siinä ei hirveitä
maisemarytyytyksiä tuu, niin fillaripäiväkirja kuittaa näihin maisemiin. Mustionlinnan tammikkoihin. Joo. Samat vanhat jorinat. Painahan tuota subscribea. Pistä fillaripäiväkirjan pase ja insta-seurantaa, jos haluat pysyä mun tarakalla, seurata mun retkiä. Ja kireitä ketjuja. Palataan taas toisissa merkeissä. Show, morjens.